Arvoisat kuulijat, seuraavaksi vuorossa äänihupailu Gringot hiekkalaatikolla. No mutta hei. Action. Kyllä. Mitä jätkä? No mikä tässä? Mitä toinen? No ei kai tässä. Me ollaan nyt joutunut pari päivää huilata viime nauhoitussession jälkeen. Joo, se oli hieman rankkaa. Sanotaanko, että vieraat olivat ehkä hieman raskaita hetkisesti ainakin. Harmittavasti kaikkia emme saaneet nauhalle, mitä olisi ehkä tarvinnut saada, mutta se oli siinä mielessä ehkä vähän raskasta, kun sitä tuli jännitettyä itse niin paljon sitä, koska oli ensimmäiset vieraat paikalla. Nimenomaan, ja siinä ehkä oli vähän alkoholia mukana tuossa nauhoituspuolella, ja tytöthän pohjasti sitä hommaa koko päivä, niin se ehkä kuuluu. No kyllä se saattoi jossain vaiheessa ehkä nauhallekin tulla. Mutta hyvinhän se meni. Kyllä. Siis rento fiilis ja täyttää höpötystä, mutta oli siinä ehkä jotakin pointtiakin välissä. Kyllä siellä tuli ihan niinku asiaakin. Niin. Ja asian vieret. No miten muuten, onko sä mitään muuta Erno puuhannut sen jälkeen, kun viimeksi nähtiin? No mä vähän töitä teen. Joka päivä töitä. No melkein, mutta en joka aamu en 7 mä kuitenkaan. No meikälähän on taas se, että mä joku päivä töitä teen, mutta... No entäs, onko Viihteellä käynyt ollenkaan? No vähän. Vähän ollut jotain? Vähän kävin tuossa Viihteellä pyörähtämässä. Okei. Ja kiva oli. Oli ihan jees. No niin, ei siitä sitten enempää. Meillä on täällä tänään meidän toinen vieras, eli joka paikan höylä, Jokaila Damon, Teemu Jokela, Teemu Temppu, Temppu Teemu. Moi Teemu. Moi pojat. Mitä jätkä? En mä paljon. Tässä tulin käymään, kun tuli kutsua, että käydään nyt vähän jututtaa. Niin. Mikä siinä täällä ollaan? Ihanaa. Koska siis nythän me saadaan niin kun se toinen Göteborgiin lähtenyt jonglööri tänne vieraaksi. Ja myös sitä ajattelin, että se pitää mainita, että Teemuhan oli se 3. linkki tässä silloin viime talvena, kun pelattiin vähän pleikkarilla tuolla interwebin ihmeellisessä maailmassa. Ja mistä sullekin, Pasi, tuli enemmän sitä ajatusta, että tämmöinen olisi niin hauskaa tämmöinen huumoripuheohjelman tekeminen. Joo, ja se oli oikein lystiä siinä. Me pelattiin me 3 sitä, mikä Dying Light, PlayStation 4. Se oli hieno. Se oli siisti. Se oli hauskaa. Ootteko avannut muuten sitä peliä milloin viimeksi? En ole sen jälkeen, kun pelattiin. Mä tuossa kesällä laitoin se kerran latautumaan, mä muistin, että miten pitkä siinä on se alkuintro, mitä ei voi leikata, että en mä jaksa sulje sovellus. Ei, se on parempaakin tekemistä. No. Mutta se oli kyllä hauskaa pelaamista. Joo, se oli hauskaa aikaa, tiedätkö, semmoista. Niin kun vierähti aika mukavasti. Joo. Nimenomaan. Joskus sitä oltiin sille, että aloitetaan päivällä aikaisin, että ei mene niin myöhään. Sitten sille leikkaus 10 tuntia eteenpäin. Ei. Aika kuluu kuin siiville, kun hauskaa. Joo. Mutta tosiaan me menettiin tähän alkuun heittää Ernohan todella hyvä noissa alkukysymysjutuissa. Hei, Pasi, älä niitä. Että saadaan Teemu vähän rentoutuun, muutama kysymys tossa ja sitten me ollaan tässä muutama nauhoitus tehty ja lähetys päästetty ja on ollut puhetta eri reissuista ja seikkailuista ja nimiä ollaan heitetty ja Teemun nimihän on tullut kanssa Teemun nimi on tullut muutaman kerran. Siellä voi olla, että niin kun Teemulla on ehkä joihinkin reissuihin jopa jotain lisättävääkin niin. Sitten, että mitä Pasi on jo kertonut ja mä veikkaan, että tänä iltana me jollakin tavalla osittain käydään vähän läpi sitä teidän Euroopan läpi autolla ajamista, nyt kun Teemu on täällä paikalla. Joo, aivan. Niin sekin otetaan jossain vaiheessa. Että sitä mä odotan, koska siitä ei ole Pasi puhunut mitään. Ei. Mutta mä kuitenkin tiedän siitä jotain. Mä haluan, että kaikki muutkin saa tietää siitä jotain. Joo, jos keretään, niin ehdottomasti mennään sekin läpi. Mutta kyllä. Totta kai, niin jos Teemulla on jotain lisättävää. Mulla on muutama hyvä kysymys, mitä heittää sitten tuossa. Joo. Mutta Ertsu. Tehdään semmoinen ihan perus nopea esittely vaan, että niin kuin kaikki kuulijatkin tietää ihan Teemusta, niin ihan vastaa silleen niin kuin omilla lyhkäisillä vastauksilla, mitä ekana tulee mieleen, että kuka sinä olet ja mitä sinä teet? No, mä oon Teemu Jokela, Ruotsissa syntynyt,
suomalaiset vanhemmat viettänyt kesät Suomessa ja on Norjassa töissä nyt ja asun täällä Kanarialla. Eipä siinä No niin, paljon muuta. erittäin hieno. Siis tätä mä halusin. Semmoinen selkeä hyvä pikkanen. Vähän silleen niin kuin syvennytään tai niin kuin jotain tarkennusta siinä mielessä, että niin kuin millä tavalla sä oot niin kuin päätynyt tänne saarelle asumaan? No mä oon eka kerran käynyt lomilla täällä 2000. Ja sitten sen jälkeen niin kuin useampaan kertaan veli muutti tänne, onko sitten jo 12 vuotta sitten. Ja Joo, taisi muuten niin samoihin aikoihin, kun minä tulin silloin. Joo. Silloin niin mä muistelin, että se oli mun ensimmäisenä talvena. Niin saattaa vai ollakin joo. kyllä, 12 vuotta. Ja sitten on niin kuin vaan käynyt täällä näin, morjestaan Samia ja lopulta sitten päätin, että Miksei sama muuttaa. Niin, kyllä. Niin. Myin kaiken periaatteessa, mitä omisti Ruotsista ja pakkasin vaan laukun ja menoksi. Kyllä. Eli sä teet samalla tavalla vähän niin kuin Pasi mutta eikö sä kuitenkin, oot sä kesällä sitten niin kuin enemmän siellä Suomi-Ruotti-akselilla kuin täällä? Joo, mä oon kesäisin siis niin kuin Pohjois-Ruottissa ja Suomessa, että on mökkiprojekti Simossa meneillään. Joo. Niin pitäisi se saada niin kuin sinne väsättyä valmiiksi ja Nice. olisi mukavampi olla. Joo, toi on kiva. Sitten mennään tähän kanssa seuraavaan kysymykseen, että nopea vastaus, niin kuin tuossa Elsalla ja Tiinallekin edellisessä jaksossa kysäsin, että missä, miten ja mitä tekemässä näet itsesi 5 vuoden kuluttua? Vau. Helppo, Joo, helvetin helppo. Ei ole tietoa niin kuin huomisestakaan, niin vielä vähemmän 5 vuoden päästä. Että, en tiedä, toivon mukaan ainakin mökki olisi siellä Simossa valmis, niin saisi lomailla niin kuin enemmän kuin puuhailla. Joo. No Norjassa veikkaan, että on vielä töissä ja täällä asustelen niin kuin ja en tiedä ollenkaan. Joo. Vaikea sanoa. Joo. No, tää riittää mulle siis oikeasti, että niin kun se on semmoinen, haluan vaan nopea vastauksen, mitä ekana tulee mieleen, jos ei varsinaisesti tule mitään semmoista selkeää, että ei ole sitä semmoista tavoitetta, haavetta, tuommoista niin kuin mitä voisi ajatella vaikka 5 vuoden päähän, niin se on jokainen on erilainen. Nimenomaan. Ja just se, että kun eihän niinku sekin, että mitä puhuttiin just siitä, että niinku mistä haaveilee, kun tytöthän viime jaksossa kertoi kaikkea niinku kaikesta kaiken, niin itselle just että lottovoitto oli se, niinku se ajatus, mutta silleen, niinku, että kun ei käytä aivoja ehkä sillä kapasiteetillä, mitä niitä voisi käyttää, niin sitten ne vastauksetkin on välillä vähän niinku, tiedätkö silleen, niinku, että me ollaan Teemun kanssa niinku samanlaisia ihmisiä just siinä, että niinku, mitä turhaan miettii liian pitkälle. Niin. Mennä elää hetkessä ja olla silleen. Pasilla on välillä ehkä jotain suunnitelmia, mutta niin sitten mä oon taas ehkä kokenut, että ne välillä saattaa tulla myös Pasin vaimon suusta näin. Joo. Ja sit yleensä jos ne tulee mun omasta suusta, niin ne tapetaan aika nopeasti. Hei, kompromissi. Joo, niitä pitää tehdä. Joo. Ei, mutta on se mahtavaa kuulla, että ei ole ainoastaan mä ja Erno, jolla ei ole semmoista 5-year plania. Kyllä. Ihan täysin. kirjoitettu kiveen. Joo. Se on kiva. Että myös muitakin löytyy, jotka on niinku ihmisiä. Joo, se on vaikea tehdä 5 vuoden suunnitelma niin kuin Se on totta. miehenä. Se on totta. se on erittäin hyvin sanottu. Se on todella hankala. Sitten vielä tähän niin kuin viimeinen semmoinen, millä sitten ehkä päästään myös tietyllä tavalla käsiksi siihen, että niin kuin, missä te olette tutustuneet, millä tavalla te olette tutustuneet Pasin kanssa. Niin ihan se sama kysymystä viimeisenä, mitä kaikkia olet tehnyt elämässäsi väärin, jotta päädyit meidän podcastiin vieraaksi? Nyt tää on hyvä. Niin tästä päästään syventymään niin pitkälle asioihin, että tämähän niinku, me jutellaan seuraava 4 tuntia vaan tässä niinku kaikkea. No tässä ei välttämättä niinku kauhean syvälle tarvitse mennä, mutta miten me Teemu alettiin hengailemaan? Me tavattiin sun tykönä juhlilla.
Taisi muuten olla pikku eftarit Joo. Niin. Ei oltu Teemunkaan kauheasti oltu tekemisissä ennen sitä. Samin mä tunsin jonkun Joo, verran. ja tiedettiin kuitenkin, että kuka on ja silleen, mutta että ei niin olla oltu hengailtu eikä mitään. Ja sitten satuin yhden toisen kaverin kanssa Pasin tykö pikku eftareille ja aamulla sitten heräsin sieltä sohvan takaa patjalta ja ihmettelin ja kattelin, että missäsköhän sitä nyt ollaan. Ja ei mitään, nousi sitten ylös ja meni röökille ja Pasi, tuliko se siihen vai oliko se jo siinä? Mä seisoin siinä jo. Joo. Aamuröökille. Joo, sitten vähän niin kuin alettiin sinne juttuun ja mä olin niin kuin jouluvapailla siellä silloin. Joo. Ja no se sohvan takamus siellä patjalla niin oli meikän kämppä sitten seuraavat 10 päivää vissiin, kun me siinä vähän juhlittiin uutta kaveruutta. Joo, se oli hyvä tosiaan, niin meikä heräsi kanssa siitä kämpästä. Siinä oli joka puolella nukkuporukkaa rapoloissa ja mä en tuntenut puoliakaan. Sitten mä näin vielä, että siellä, mä tunnen, tuo on Sami isoveli ja tuo on tuo ja tuo on tuo. Mä aivan vitu sama. Mä menen röökille nyt ja seison röökille. Ja tosiaan Teemu tuli siihen, ehtiin vissiin muutama sana vaihtaa, niin sitten sovittiin, että nyt ei. Mitä me rapulasta käydään? Nyt lähdetään ryyppään. Ja ryypättiin 10 päivää. Oli meillä siinä muutama breikkipäiväkin. Oli. Joo. Käytiin pizzalla välistä. Joo. Se oli se meidän komppis siellä, joka ajokertas oli kunnossa. Mut joo, Teemu, me ollaan tunnettu toisemme nyt muutama vuosi. Joo. Ja jätkä on niinkö kautta maitteen tunnettu siitä, että sä oot semmoinen joka paikan höylä. Kyllä. Ai. Teemu on siellä, Teemu on täällä. Ja Teemu pystyy tekemään sitä ja Teemu pystyy tekemään tätä. Teemu rakentaa mökkiä ja Teemu Kyllä. saa tänään käydä liippaa lattiaa. On siis niinku Teemuhan on niinku ammattilainen käsien käytössä. Niin, Oho. oikein. Okay. Joka paikan höylä. Sulla on- Koska siis mähän muistan, Teemuhan teitkö vähän pikku rämppaakin tuossa vuosi sitten tuolla meidän Kontula-Helmessä, niin sielläkin Joo, olit vähän sielläkin jeesaamassa. Kävin jeesaamassa vähän sen ja Joo, oli joo. semmoinen mukavan pitkä vapaa, niin oli aika. Kyllä. Ei saatana. Aha, Pasilla maistuu. Niin. Teemuhan on monella tavalla semmoinen niin esimerkki muille. Me ollaan puhuttu itse asiassa nyt, kun töissä ollaan oltu Pentin kanssa. Ja asuttu samassa kämpässä. Ja tiedätkö, teet 12-13 välillä 14-15 tuntia töitä päivässä. Ja Kyllä. ei välttämättä löydy virtaa. Mutta sitten niin Teemun tuntien, niin Teemu asuu eri kämpässä, missä me asutaan, niin Teemulla on helvetin hyvä diili siellä, missä se tekee ruuat. Et muut antaa sille rahaa ja se tekee ruuat koko reissun, Joo, koko porukalle, joka asuu siinä. Kyllä. Niin mä en ole vissiin Teemulle vielä kertonutkaan, mutta meillä on Teemun kanssa semmoinen motto, että aina kun tuntuu, että jaksat tehdä jotain, Kyllä. sua vituttaa tai Kyllä. jos laiskututtaa, Kyllä. niin jompikumpi sanoo, että oo enemmän kuin Teemu. Välillä pitää olla enemmän kuin Teemu. Ja itse asiassa sen jälkeen, kun Pentti otti ylös tämän moton, niin mun elämä on niin mennyt parempaan suuntaan. Joo. Silleen, että joo, kyllä mua vituttaa vieläkin tehdä kaikki ne jutut, mitä mä teen, mutta vähän vähemmän. Joo. Silleen, koska Teemu tekee ne vielä paremmin. Niin. Ja Teemua ei vituta. Ja Teemu, kyllä sua Teemu joskus vituttaa. Mua vituttaa koko ajan. Niin, mutta sä peität sen. Joo, todella hyvin. Joo. Se on se face mask. Joo, mutta ei, se on kyllä fakta, että Teemu on ollut vähän joka suunnassa jeesaamassa vähän joka homman kanssa. Niin Ja siis mä tykkään silleen, niin kuin, että jos on jossain, missä mä voin auttaa jotain, niin autan kyllä. Kyllä. Niin. Kyllä. Jos vain aika ja taito löytyy, niin voin kyllä auttaa. Ja se on yksi niistä piirteistä, mitä mä arvostan sussa tosi paljon. Sä autat silloin, kun sulla on oikeasti siihen mahdollisuus. Joo. Ja sä haluat myös auttaa Joo. ihmisiä. Ei pelkästään, tiedätkö, niin kuin lähimpiä ystäviä tai perhettä tai tuommoista, vaan niin kuin sä haluat auttaa kaikkia ihmisiä. Joo. Jos vain pystyy. Kyllä. Kyllä.
Ja se on todella hieno. Ja Todella hieno asia. Sen lisäksi vielä, niin se on hieno ominaisuus, mikä Teemulla on silleen, että niinkö, ei aina, mutta todella useasti se, että niinkö keep it simple. Kyllä. Vähän niin kuin silloin, kun se Göteborgin lähteminenkin oli niinkö tapetilla. Mennään. Niin. Mä olin silleen niin kuin päättänyt jo, että mä ootan pari viikkoa ja sitten mä lähden vasta treffaan tämän muijan ja sun muuta. Ja miten jos siinä olisi tullut jotakin muuttujaa esimerkiksi? Niin. Mä en olisi koskaan lähtenyt. Aivan. Oisitko Niin. katunut? Oisinko Todellakin. En ehkä välttämättä tänä päivänä olisi missä on. Niin, nimenomaan tämä. Niin. Teemu heitti hyvin siinä. Kyllä. Nyt mennään. Mites tässä nyt odotellaan? Niin. Niin. Parempi se on ottaa härkää sarvista kiinni ja menoksi. Panoksi, Niin. eikö? Ja Menoksi. Pasi Niin. mieti, jos Teemu ei olisi sanonut sitä, niin todennäköisesti me ei tehtäisi tällä hetkellä tätä podcastia. Jos Nimenomaan. mennään todella paljon asioissa joo, eteenpäin. Sekin olisi ollut. Aivan. On se hienoa, että kaikilla pitäisi olla yksi Teemu. Kyllä. Jos et itse voi olla kuin Teemu, niin pitäisi olla yksi Teemu. Niin. Siinä niinku, tiedätkö, lähipiirissä. Nimenomaan. Helvetti. Teemu on hieno mies. Kiitoksia. No niin. Samoin myös teille. Nyt riittää, nyt ei nauhoita enempää. Tää oli lyhyt, ytimekäs osa. Ja nähdään ensi viikolla. No katsotaan, jos joku juttu edes. No kyllä tässä jotain. Mutta pidetään Pasi se vessatauko. Hei, nyt kuselle. Yes. Mutta niin. Mutta vierestä. Tai ympäri. Lillu. Tuplaa sen vanha kun jokeripokeri tuplasi. Se oli hyvä. Ting, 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 ting. Sittarilla oli Torniossa silloin kerran se yksi kone, niin se kuulosti semmoiselta vanhalta viskiäijältä. Joo. Kuuluva. Joo. Pari viskiä liikaa. Se oli hyvä. Kone veti viimeisiä. Ja kultajaskaa pelattiin myös. Se oli kova. Se oli hauska. Yhteen väliin voitettiin Joo. niin perkeleesti rahaa. Se oli kiva silloin, kun istuttiin tullarissa ja Pasinkaan mentiin sinne ja Tiina oli mukana kanssa, istuttiin siinä pyöreässä pöydässä Niin oli. siellä perällä ja laitettiin kolikot pöytään, että näillä juua. Käytiin sitten Pasinkaan aina vähän väliä pelaamassa ja voittoa tuli niin perkeleesti, niin varmaan niin en osaa arvioida, paljon siinä oli niitä kolikoita, mutta varmaan joku 200-300 euroa. Niin kuin, että Oli siinä yli 300. sille, että istuttiin päiväkännäämässä. Kyllä, niillä nyt mukin jos toisenkin saa. Sai. Saa. Pääsi vähän nauttimaan. Mutta tästä päästäänkin nyt sitten siihen aiheeseen, että te kuitenkin olette tunteneet jo jonkun aikaa ja monen näköistä kokeneet toistenne kanssa. Niin näitä muutamia reissujakinhan teillä alkaa olla jo takana ja mä haluan kuulla tässä jaksossa hieman lisää siitä autolla läpi Euroopan ajosta, mutta teillä taitaa olla jotain, onko Turkkiin liittyvääkin, on vissiin mainittu tässä aikaisemmassakin jaksossa, että teillä on vähän kaikennäköistä reissua ollut. Joo, ja mehän mainittiin tosiaan aikaisemmassa jaksossa just se Teemun tuleminen. Älä mainitse sitä. Kun oltiin lähdössä Turkkiin ja ollaan puhuttu myös siitä, kun käytiin siellä sanoppa nyt Göteborgissa ja silleen, mutta miten se Teemu, eihän meikän muisti ei ole nykypäivänä se, mitä se ruukas olla, niin miten se niin meni sitten se, silloin kun mä olin Turkkiin lähdössä, niin se sun lähteminen Norjasta? Joo, se lähtöhän meni hyvin. Sain siis kyyn kentälle, se oli hienoa. Ja se oli periaatteessa se, mikä oli se hyvä siinä lähdössä. Mä sitten istuin siinä, olin hakenut itselle kalia siinä, että töistä pois lähtökalia voi ottaa. Ja yhtäkkiä kuulin korviin, että pitää mennä gateille, että viimeinen huuto, että
Mä juoksin siihen niin ja annoin lipun ja sanotaan, että tervetuloa, ei muuta kuin kyytiin. Koneessa sitten huomasin, että siinä istui joku mun paikalla, niin lentoemännälle sanoin siinä, että täällä on vissiin tullut semmoinen vahinkosattuma, että 2 varattu samaan paikkaan. Ja se, että ei mitään, että istu mihin haluat, että meillä on melko tyhjä kone, että sinne vaan. Istuin ja päästiin sitten Osloon ja siellä sitten aloin kelailemaan, että kattelin kelloa, että kello oli 8 ja mun lento lähti Haugesundista 8, niin aloin niin kuin miettiä, että mikä tää juttu on. Ja no, ne oli päästäneen mut sitten siihen 7 koneeseen. Ja Sä tulit siis väärällä lennolla. Väärällä lennolla, mutta hienosti mut päästettiin kuitenkin kyytiin, että saattoi olla joku tietokoneen vika jossain, en tiedä. No, ei siinä mitään, pääsi sitten lopulta Tukholmaan ja oottelin siinä ensinnä Pasia ja Tiinaa, ne tuli eri lennoilla sinne, mutta aika samaan aikaan. Ja Sä jonkun namupullon hait mukaan siinä kyllä muistaakseni. joo, senhän mä otin sit Oslosta se. Mikä se nyt oli? Absolut? Mango. Eikö ollut mango, joo? Joo. Ja silloin oli Fanta Mangoa myös myönnissä kaupassa. Joo, Kyllä. joo, niin oli, joo. Muistimme jotakin. Ja se taisi muuten olla, että olikohan se Fanta Sitruuna tai joku, mikä meillä oli sitten Lantrinkina siinä. No niin. Ja jompikumpi, en muista, mutta Päähän se meni kuitenkin. joo, ja maistui mukavalta. Ujee! Mutta kuitenkin, että ootin siinä Pasia ja Tiinaa ja no, kumpikin tuli siihen pihalle morjestaan, missä mä olin ja sitten ne sanoi, että me tullaan pian, me käydään vessassa. Ai jaa. Tätä me, mitä me, jaa. Jaa. En tiedä minkä takia kumpikin kävi Iinoa vessassa, mutta ne tuli sitten takaisin. Ja No joo. Pasi sattumalta kertoi, että oli kiva. No en ihmettele, joo. Välillä on ihan kiva käydä vessassa. Joo, tilaavassa vessassa. Joo. No niin. Myös jonkun kaverin kanssa. ettei mene itsestään sinne. Niin. Käytiin siinä vähän sormikoukkua Tiina. Joo. Käymään. Niin. Joo, sitten päästiin lähteä lopulta Turkkiin. Ja Tiinakaan käytiin panemassa siinä vessassa. Niin. silloin kun lähdettiin Turkkiin. Eikö siinä jotakin sattunut myös, kun päästiin sinne Turkkiin? Eikö se ollut joku Joo, siinä kun linja-autolla viimeistään, kun tultiin siihen hotellin pihaan ja kiireellä lähdettiin siitä, niin bussi kun lähti ajelemaan siitä eteenpäin, niin mä Pasille ilmoitin, että niin muut, että mullahan jäi toinen laukku sinne penkin alle, että siellä on läppärit ja passit ja mitä kaikkea siellä oli. Ja, että pitäisikään meidän alkaa soittelemaan siihen, olikohan Apollo vai... Siellä oli vittu kaikki. siellä oli kaikki. Ja oli mulla vissiin lompakko, mulla oli taskussa joo. Ja no, ei siinä mitään. Ja päätettiin sitten, että kyllä me aamulla saadaan kaikki kiinni. Yritettiin ensinnäkin siinä respassa selitellä, että minkä takia Teemulla ei ole passia, kun se pitäisi leimata siihen respaan kanssa. No, ei siinä mitään, käytiin ja kaikki hoitu, päästiin huoneisiin. Ja Se oli muuten hyvä tässä vaiheessa. Meitä oli kuitenkin isompi porukka. Joo. Ja päätettiin sitten, kun päässään hotelliin, että johonkin lähdetään, kun nyt on pakko päästä syömään. Ja Teemu itse asiassa oli siinä vähän niin kuin vetäjänä siinä hommassa. Nyt lähdetään jumalauta syömään, että vittu... pienen vitutuksen. Niin ja syyä juuaan saatana pidetään hauskaa. Ja lähdettiin kävelemään kello aika paljon. Ja löydettiin sitten semmoinen kuin Panderosa ruokapaikka. Mentiin siihen, jäänyt mieleen sen takia, kun samaan aikaan niin tuolla Haapanalla oli semmoinen kuin Ponderosa. No ei siinä mitään, istuttiin siinä iltaa ja syötiin, juotiin hyvin ja ei me taidettu paljon muuta tehdäkään. Ja Teemu kuitenkin oli sitten, kun se oli kuitenkin hänen idea, että nyt lähdetään liikenteeseen, niin se oli päättäväisesti, että sätänä mä tarjoan siis nyt tän. Oliko se täysin kerran, kun kortti ei toiminut? Ei. Siinä syötiin ja juotiin ja melkein naitiin, mutta ei naitukaan. Niin. Ja Teemu maksoi kaikki ja ei mitään. Tuli seuraava päivä, sitten nähtiin Teemun kanssa. Ja Teemu sille vaan, mites toi eilen, että käytiinkö meissä missään? Käytiinkö meissä missään?
Ehkä me käytiin tuossa, mutta katsot sen tiliotteet sitten myöhemmin. Muistuu mieleen. Mutta niin, se oli myös semmoinen homma tosiaan, että eihän niitä pelejä ja vehkeitä sitten loppujen lopuksi niin välttämättä helpolla löytynyt niitä läppäreitä. Ei, niitä on löytynyt vieläkään. Mutta meidän piti sitten kuitenkin jossain vaiheessa niin myös Turkista lähteä pois. Joo, se oli kans hauskaa. Ja ilman passia lähteminen, niin se ei ole mikään maailman. Joo, se voi olla hieman hankala. Joo, se oli kans jännä, että mun piti sitten, olin tämän matkayhtiön kanssa ollut yhteydessä siinä monen otteeseen ja ne koko ajan mulle, että ei mitään ressiä. Yhtäkkiä oli päivä ennen kotiin lähtöä ja olikin ressi, kun eihän sitä passia sitten ollutkaan. Niin. Nämä sitten mulle, että otat sen ja sen linja-auto ja pomahat 100 kilometrin päähän Antaliaan Ruotsin ambassadiin. Teettää itselle uusi passi. Tulin sinne, juttelin niitten kanssa ja Eikö sun pitänyt melkein sen viimeinen matkakin mennä Aasilla tai jotain? Melkein. Se oli ihan siis, ei mitään. se ihan ihmeellistä, että se ensimmäinen linja-auto, mihin mä hyppäsin kyytiin, niin olisinko mä ollut 50 minuuttia siinä kyydissä, niin äijä vaan, että ei muuta kuin pihalle. Ja mä nousin pihalle ja seisoin siinä sitten, että ja mihin tästä näin, niin tulee yhtäkkiä toinen kaveri siihen ja kysyy, että onks mihin menossa? Pitäisi päästä Ruotsin ambassadiin Antaliaan. Ei mitään, istaa tähän näin ja poltetaan tupakat. Niin hän ilmoittaa sulle sitten, että mihin linja-autoon meet. Linja-auto tuli, pääsi siihen kyytiin ja viimeisen pätkän mä menin taksilla sitten. Ja no, ambassadissa sitten niin pyysivät multa kuvia, ei ollut. Piti lähteä teettämään kuvat ja ottaan kuvat. Ja menin sinne ja ilmoitin, että tarvii uuteen passiin kuvaa, että kun pitäisi saada huomiseksi passi. niin nainen otti kuvat ja sitten se mulle sanoi, että pitää niinku retusheeraa. Mikä se on? Vähän editoija. Editoija niinku kuvaa, että ei Ruotsissa usko, että sä kukaan, että sä oot niinku sieltä päin, jos tällä rusketuksella laitetaan menemään, että hei aurinkolomaan. Niin. No ei se, sain kuvat, vein ne ambassadin takaisin ja ne antoi mulle A4, missä on mun kuva yläoikealla nurkalla ja kaikki teksti turkiksi. Ei mitään. Turkissa lentokentällä ne katteli sitä jonkun aikaa ja siinä kävi vähän useampikin henkilö kyttää sitä ja kattelivat mun ajokorttia, kun se oli kuitenkin jäljellä. Joo. Lopulta pääsin koneeseen, kato, kun silloinhan se ongelma ei ole enää niitten. Niin. Ja sitten päästiin lennon jälkeen Ruottiin, niin löi se A4 tiski äijä, että mikäs tää on? Mä tässä on mun väliaikainen passi. Se katsoi mua vähän aikaa ja se otti semmoisen roosilla kannilla olevan passi esille siitä ja sanoi, että tää on muuten poika väliaikainen passi. Ja mä kysyin siltä äijältä, että no mikäs tää A4 sitten on? Ei se tiennyt sekään, mutta se sitten kuitenkin kysyi, että sattuuko olemaan mitään muuta henkkari, niin näytin ajokorttiin, niin pääsin kotiin. Joo. Oli se vähän erikoinen. Sitten oli muuten, tuli tuosta mieleen kanssa. Silloin kun me oltiin tällä reissulla. Siis tää oli todella mukava reissu. Me oli helvetin hauskaa. Ja sitten oli hyvä, yksi päivä oltiin siinä altaalla ja se oli mä ja Pentti oli, velipoika Pentti ja Teemu oli ja ketä kaikkea mitä oli. Nautiskeltiin siinä aamuefekset, tiiäksä, oluet ja oli oikein kiva ilta ollut päivä. Ja sitten meikä heitti, että parturissa pitäisi käydä. Että Tämä oli vittu seuraava aamu siitä. Saattoi muuten olla joo, tukka pitkä. Nyt pitää päästä parturiin. No meikähän lähti sitten, Pentti, hän lähtee messiin.
käveltiin, se oli 2 minuutin päässä se parturi. Siinä istahettiin alas ja pojat alkoi paneen parastaan ja laittoi tukkaa kondikseen. Ja Teemuhan pamahtaa kans siihen yhtäkkiä. Täällä mä tulin kans leikkaa hiukset, kun mulla on nämä pitkät hiukset. Ja Teemu istahtaa siihen viereen. Me ollaan selkää vasta, mutta peilin kautta näkee aina välillä. Totta kai 3 suomalaista, me puhutaan keskenään siinä. Ja ei mitään. Mä olin ensimmäisenä valmiina ja menin takaisin sinne uima-altaalle ja siellä juhlat jatkuu ja ei siinä mitään. Pentti ja Teemu tulee ja siinä menee parisen tuntia ja me ollaan siinä altaalla sitten Teemun kanssa juomaan kaljaa ja sitten Teemu vaan, vittu, mä kävin tänään parturissa. Onks säkin leikannut Pasi hiukset? Onks säkin? Sulla on tukka hyvin, Pasi. Niin se oli aika räjähtävä alku. Se oli kyllä. Tolle lomalle. Se oli niin räjähtävä siis. Varsinkin sen lennon ja kaiken jälkeen, kun oltiin päästy perille ja sitten aamulla herää ja ihan tuubasa vieläkin. Ja heti samaan vauhtiin. Joo, mutta ei, että me oltiin nuoria vielä silloin. Joo, silloin jaksaa. Tänä päivänä ei olisi jaksanut. Ei saatana. Se kato, kun se vanhuus ei tule yksin. Mutta siitä, mistä vähän lähdettiin käyntiin nyt, silleen, niin tuokin reissu, 7 päivän reissu. Pelit ja vehkeet häviää ja ehkä ei muista, että on käynyt parturissa. Ja passikuvat. Passi on vähän erilainen. Niin, että siinä on printattu. Sitten kaikki meni kuitenkin loppupeleissä hyvin. Elikkä pitäisi olla vähän enemmän niin kuin Teemu. Pitäisi olla vähän enemmän niin kuin Teemu ja pitäisi niin kuin uskaltaa matkustaa ja tehdä asioita. Et se ei haittaa, jos tulee välillä vähän jotain niin kuin pientä vastoinkäymistä, kommervenkkää jotain, mutta se ei saa välittää. Ei saa välittää. Mennä vaan. Nimenomaan. Kivaa on kuitenkin. On. Ai vitsi, olipa kivaa kuulla tästä reissusta. Vähän vielä tällaisia niin kuin tarkempia yksityiskohtia, kyllä. Mutta me pidämme nyt pikku breikin tässä, niin sitten ehkä syvennytään hieman tähän Euroopan halkiin. Ei mulla edes kuseta. Eikö vielä? Mutta mulla kuset. No pidetään breikki. Pidetään. Kiitos. Semmoittiin se on. Eikö se näin sovi? Näinhän se vähän sovittiin, joo. Ja kun kävit painaan punaista. Painoin punaista. Kyllä. Kyllä. Semmoista se välillä on. Se on hieno miehi. Sen menee joka kelillä ja kaikkia valoja vastaan. Oh yeah! Hei, nyt kun ollaan kuitenkin sillä siinä puheenaiheessa, niin Teemu, sä oot ollut kautta aikojen tunnettu siitä, että tämä on mahdoton panomies. Elikkä niin kummellekinhan teki jopa sketsin tuolta Teemusta. Teemusta se tulee. Hei, onko toi se panomies? On toi se panomies. Minne toi jätkä on muuten menossa? Se on varmaan menossa paneen. Se on menossa paneen. Ja kaiken lisäksi, niin, et ainoastaan panomies, vai mahdoton naisten mies. Oho. Niin onko tässä se... Ei nyt aleta Teemua ihan täysin myymään ja silleen, mutta tarjouksia. Tarjouksia. Kaikki tarjoukset on vastaan sähköpostiin tai kommentoimalla. Mutta pakkohan meistä on lisätä siihen, että minkälainen nainen Teemulle maistuisi? Mikä se niinku kiinnostaisi? Mikä olisi semmoinen? Miau. Jaa, vaikea sanoa. Tuossa on joku Pasi Anteen vaihtoehdot silleen, että kissaa sille kiskis, vai oliko sitten tai joku undulaatti? Kotka.
Sattuuko siihen väliin Johonkin sinne väliin. Joo, niin kuin, joo. Ymmärrän. Ei mulla ole silleen, niin kuin, että mitään erikoista. Kaikki menee. Ja maistuu. No hei, En tiedä. jos puhutaan vaikka julkisnaisista, niin onko sulla ketään, Jenna Jamesonia et saa valikoida? Niin onko se on tääpätty jo? Ei, mä en tykkää kääpiöistä. Moi Tiina. Mutta onko ketään semmoista julkismuijaa, joka olisi niinku, oi ettäkö toi olisi? Sille, että vähän kinostelisi. Niin, kinostais. Wow. Wow. Kenestä tulee ekana toi wow? Niin. Sean Connery. Ei. Charmikas. Sillä on kuitenkin... En oikeastaan tiedä, että kuka heti... Tämä... No niin. Mikä sen nimi on? Se muija, joka oli tässä 50 First Dates. Drew Barrymore, eikö se? Drew Barrymore. Oi. Ei huono valinta. Se vähän niinku tuntuisi siltä, että se on niinku jalat maassa ja Joo. järki päässä. Kato, Teemu heitti kyllä hyvä. Kyllä. Että kaikki Suomen Drew Barrymoret, niin meidän kanavan kautta yhteyttä. Kyllä. Ja, että kun heittää lakkia päähän, niin voi sanoa, että ei tää ole pelkkä hattoteline. niin, nimenomaan. Jalat maassa ja niin päin pois. No niin, hyvä. No, me voidaan sitten somekanavoiden kautta antaa yhteistyötä. Kyllä me sitten niinku, tää on vähän niinku tämmönen Gringot hiekkalaatikolla Tinderi. Napakymppi. Hei. 10 nopea. Hei, tästä Pasi. Tää tehdään jossain vaiheessa. Sitten kun rupeaa tulee videomatsku, niin sitten vetää Gringot hiekkalaatikolla napakymppi. Joo. Kyllä. Se olisi hyvä. Ja onnenpyörä. Onnenpyörä. Rosvosektori. Niin se. Tulihan se kotka. No. Oi veljet. No asiasta pumppariin, niin Teemu, mehän käytiin sunkaan vetämään pikku Eurooppa Grande Torino Grand Prix reissi. Käytiin vähän tuosta syykästi ohi. Niin miten, mulla on muistikuvat vähän pätkiä, niin miten se lähti, miten mä myin sulle se idea? Mä muistan, että pomo soitti mulle ja sanoi, että joko sä ja Markus tuota töihin, silloin ja silloin pitää olla. Ja mä olin seonnut jo ihan täysin tuolla kämpässä ja mistä puhuttiinkin aikaisemmin, niin postasin tuonne someen kaikkia näitä videoita. Mä sanoin, että mä tuun aivan vitun sama. Ei mene lentoja, ei mene mitään. Mutta mulla oli joku suunnitelma jo, niin mähän yritin myös sulle sen idean. Joo, kun sä olit myynyt se jo sille se pomolle, että kaverilla on auto saarella ja laiva kulkee. Aivan. Että me tullaan tavalla tai toisella ja sen jälkeen sä tulit sitä mulle myymään. Niin kuin me ennen covidia alkoi, niin me ei oltu samoissa projekteissa. Me oltiin samalle firmalle, mutta ihan eri paikoissa. Eri paikoissa, joo. Joo, tulit sitten siihen, että meidän pitäisi lähteä töihin, että mulla on niinku paikka valmiina ja ei me enää jakseta makoilla kämpillä ja se oli silleen niinku, että mulla ei ollut vaihtoehtoa muuta kuin, että periaatteessa oli se, että mun piti lähteä sut kuskaan töihin. Ei, itse asiassa. Silleen, mutta siinä oli työpaikka tietenkin mukana, mutta siinä oli niin kuin, että tulee kaikkea mahdollisia mahdollisuuksia eteen ja kaikkea, kun vaan lähdetään tää tekemään. Niin ja sitten myös se pointti oli, että mä yritin olla vähän enemmän niin kuin Teemu.
Elikkä mä tiesin, että sulla oli joka tapauksessa eessä se, että sun pitää viedä se auto Ruottiin. Sä oot suunnitellut sen jo. Ja mä yritin vaan vähän tehostaa sitä toimintaa sille, että hei, sä oot kuitenkin viemässä sen, niin lähdetään nyt tuossa jonkun ajan päässä. Samalla tässä, kun otetaan vähän kaljaa, niin sovitaan nyt, että vie se auto aikaisemmin. Sitten lähdetään Norjaan. Joo. About-tiedolla. No, jotain sinne päin se oli kyllä. Että. Joo, päätettiin sitten, että lähdetään viemään autoa pois. Ja lähdetään heittämään työkeikka samaan. Ja sitten se, mikä on tärkeää niin muistaa, että ekanakin, jos meidät lähtee ajaan halki Euroopan, niin sulla on pikku potskireissu siinä eka. Kyllä. Joo. Ja sehän kestää kuitenkin, mitä 32 tuntia vai 36 tuntia? Se, mikä meni Huelvaan, niin se oli siinä 40 tunnin paikkeilla. Se joo. on se, ensinnäkin se pienin laiva ja hitain. Hitaasti, mutta varmasti. Joo, Mut me sillä me lähdettiin. Aivan, ja me saatiin Tiina teki meille eväät. Joo, ne oli hyviä. Oli hyviä. Syöty ennen Helvetin pesindaaria. hyviä. Meillä oli baguette. Ne esiteltiin mulle vasta siinä vaiheessa, kun oltiin laivassa. Ylläri. Ullatuus. Joo. No, mehän ne oli lämpimiä jo silloin. Mutta. Eihän ne ollut. Se oli kylmäkallia. Eli sait siis lämmintä baguettia. Siellä oli Joo. kylmäkallit kyyvissä. Kyllä ne pysyi kylmän aika kauan. Nyt ei aleta pilkun nussimaan. No pitää takertua pikkuseikkoja. No anyway. Pienetkin on tärkeitä, Pasi. Pienetkin on tärkeitä. Pienetkin ansaitsee, tiedätkö, niinku arvostusta. Mutta anyway, päästiin Huelvaan siinä ja sitten aika nopeasti huomattiin, että auto nyt on vähän vastoinkäymisiä. Joo. Vähän täikäkäs. Mutta ennen kuin päästiin sinne Huelvaan, niin Oho. meillä on siinä se laivareissukin. Joo, Ja kauttiin se natsileffa. joo, se katsottiin. Mikä se oli? Rabbit. Jojo Rabbit. Joo, se oli hieno leffa. Tykkäsin kyllä. Onko Erno kattonutkin? En oo. Voi että. Sun pitää nähdä. Sä jos Joo. joku tykkää siitä. So, Jojo Rabbit. siis Rabbit. pieni spoileri. Pikkupoika, kenen paras kaveri on Hitleri. Joo. All right. Kuvittelin, että Joo. paras kaveri on Hitler. Joo. Se on erikoinen leffa, kannattaa katsoa. Katos. Mutta joo, mehän niin kun päästiin Pasinkaan Ei. laivaan, niin me alettiin juomaan kaljaa siinä, että tämä on kuitenkin 2 kertaa risteilymatka. Niin, saattoi olla jo. Joo, ja meillä ei ollut mitään hyttiä tilattuna eikä mitään, ja tuli väsy sitten myöhemmin, niin käytiin ottaa hytti meille ja maksettiin näin jälkikäteen niin kuin hyvä penni siitä. Ja Paljonko maksaa? Saako kysyä? se oli siinä 2,5 ja 300 euron välillä. Nice. Per lärvi. Niin. Kun me oltiin eka sille sissinä, tiiäksä, että onhan tämä ristiliito ennenkin veetty, että ei tunnu missään. Siis me huomattiin, niin kuin Teemu just sanoikin, että se oli hitain, pienin ja paskin laiva, tiiäksä. Siellä ei ollut mitään. Siellä ei ollut yhtään mitään. Se oli se yksi, ei se olisi ravintola, vaan se oli semmoinen Se oli ruokala. joku semmoinen kioskin ja ravintolan sekoitus, että siellä oli niinku ihan kaikkea myynnissä ja kuitenkaan ei mitään myynnissä ja aivan siis niin sekava kuin Kyllä se ollaan. päähän meni. Joo, Tärkeintä. Joo. Otettiin hytti. otettiin hytti, katseltiin leffoja ja nukuttiin ja Syötiin leipää. joo, ja sitten me oltiin kuitenkin siellä Huolvassa lopulta. Loppujen lopuksi. Joo, siitä sitten lähdettiin ajelemaan ja ihmeteltiin, että kun aina vähän väliin niin Vähän teknisiä ongelmia. Joo, tuli semmoisia teknisiä ongelmia ja ihmeteltiin, että mikä on. Ja Okei, eli siis kaikki nämä tekniset ongelmat johtuu aina Pasista, koska Pasi on silloin aina mukana. joo, Ilmeisesti. joo, mä Mutta veikkaan näistä ei saa kans. puhua, Tiina Ei sanoi. puhuta. Joo, No niin. ja niin maksattiin sitten, että meillä yhdestä kumeesta pääsee ilma pihalle koko ajan. Ja Jep. ostettiin näitä purkissa olevia paikkaussettejä. Koko reissu aikana me työnnettiin niitä sinne renkaaseen 3. Meidän piti, Se ei miten se missään oli? vaiheessa auttanut. Meidän piti 200-300 kilometrin välein aina Joo, pysähtyä. 300 kilometrin välein suurin piirtein piti täyttää aina ilmaa. täyttää ilmaa.
joka olisiko ollut neljäs kerta, niin työnnettiin se paikkaussetti sinne kanssiin, että kyllä siellä jossakin on jotain ja ei siinä mitään. Paineltiin koko Euroopan läpi. Ja Sitten jos ajo 115 kilometriä tunnissa, kaikki oli ok. ja 116 kilometriä tunnissa, niin niin alkoi tärinä. tärisi se koko vitun auto siihen malliin, että siinä olisi jopa saatana yksi jos Joo, toinenkin ihan olisi tullut. niin kuin, meidän mielestä kaikki oli yhden vain niin kuin kumen takia. Joo. No ei siinä mitään, päästiin Ruottiin takaisin ja Saanko esittää yhden kysymyksen tähän väliin? saat, kiitos. Oletteko te kumpikaan tietoisia, että voi ostaa myös uusia renkaita? Hei, Me tullaan siihen. älä Okei, nyt vittu okei. ala vittuille. Nyt elettiin korona-aikoja. Jatkakaa. Siellä ei muuten moni paikka siinä matkan varrella. Joo, joka paikassa ei ollut kumea paikan päällä. Kaikki paikat oli kiinni. Siis kaupat, vittu, Bensamakit oli auki. joo, niin. Huoltoasemat. Niin. Huoltoasemat oli auki. Joo. Kaikki muut tuli kiinni. Me yritettiin, mutta ei saada kukaan ottanut vasta. Ja oli viikonloppu vielä kaiken Joo, lisäksi. kaiken lisäksi oli viikonloppu. Tai, niin kuin, se oli perjantai, kun lähettiin. Eikö lauantaina oltiin Huelvassa. Joo. Ja olikohan se sunnuntai-ilta päästiin Eskilstunaan perille Ruottiin. Niin, että Yhtä syöksää mentiin. me autolla tultiin niin kuin Playa del Inglesistä Eskilstunaan, joka on puolessa väliin Ruottia, niin vähän reilu 80 tuntia. Johon sisältyi se noin 40 tunnin laivamatka. Pasihan kysyi multa niin kuin jossain väliin matkaa, että aletaanko me katsoa hotellia, niin mä että ei me saada niin kuin 11 aikaa illalla sekauta mihinkään sisälle, niin annetaan vaan mennä. Sama vaan jatkaa. No, päästiin Eskilstunaan, oltiin siinä velin tykönä yötä, me oltiin aamullakaan me oltiin perillä vai oltiinko me illalla, en muista. En mäkään muista. Vittu, 40 tuntia ratin takana, niin ei siinä paljon voi muistaa. Nyt Pasi auttoi kuitenkin. Joo, kyllä me niinku vaihdettiin No niin, hyvä. kuskin paikkaa, mutta Hyvä, niin, hyvä. kun sekin oli, että vaihdettiin sen takia, että toinen nukkuu vieressä, Kyllä. Niin. mutta kumpikaan ei nukkunut missään vaiheessa, kun piti piettää kuskia hereillä. Ja no ei siinä oltiin velin tykönä ja sitten, että käydään vaihtamaan ne renkaat, vaihdettiin kaikki kumeet autosta ja Niin kuin meidän piti vielä jatkaa matkaa Mm. Ruotsista niin, piti Norjaan. lähteä Kyllä, Norjaan kyllä. vielä ja oli sitten auton katsastusta Ruotsissa ja mitä semmoista piti hoitaa ennen kuin jatkettiin. Ja Uudet kumit hakee. joo, haettiin ne kumeet, lähdettiin sinne siskon mökille ja oltiin siinä, käytiin saunassa ja Sauna nautittiin päälle, nyt ja ryypätään. aamulla sitten, tai aamupäivällä lähdettiin sitten uudestaan liikenteeseen ja mä Pasille, että tuo oikea etukumi tuntuu vieläkin siltä, että se olisi tussuna. Ja Se oli tyhjä. ajettiin bensamakille, että laitetaan ilmaan, niin joo, kumitussuna. Ja mä että mikä vittu, että nyt on uudet kumet ja kaikki, että eihän se enää voi olla tussuna. Ja ei muuta kuin takaisin sinne rengasfirmalle, että hei jätkät, mitä vittua, niin kuin, että eilettäin lyötiin uudet tossut talle ja Ne oli Nyt vielä, on- ne oli nyt vielä on suomalaisia. tussuna. Ne oli vielä suomalaisia, jotka pyöritti sitä paikkaa. joo. Siinä korotettiin vähän ääntä silleen, että mitä vitun kummia te myytte täällä. Saatana jätkät, perkele. No ei me mitään, pojat otti renkaan irti ja löi vanteineen päivineen sinne semmoisen vesialtaaseen. Ja kaikki kattoo, silmät pyöreänä, että mistä pupla alkaa tulee. No sehän tuli sieltä vanteesta. Ja alettiin katsoa vähän tarkemmin, niin siinä oli semmoinen 8 sentin halkeama siinä vanteessa. Ja kumeessa ei niinku ollut mitään vikaa. Hyvät kummit. Joo. Miten ne ei ole nähnyt siinä, kun ne on vetänyt ne uudet Kato, kumit siihen? Että... Ei, mutta kato, kun sitä ei käytetty silloin, kaikki oletti, että kumi on rikki. Joo, mutta kyllähän se nyt pitäisi
nähdään kuitenkin vanteista. Kun likainen vanne, niin, No, niin joo, Euroopan läpi tullut, niin ei sitä välttämättä näe. Ja sitten alkoi se ruljanssi, että pitää saada uudet vanteet, että meillä on huomenna Norjaan menoja. Ei mitään, saatiin hoidettua uudet vanteet ja käännettiin vanhoilta vanheilta uudet kumeet uusille vanteille ja sitten alkoi ilma pysymään lopulta. Niin Sitten ei ollut enää, mitä meillä oli, 12 tuntia ajomatkaa sen joo, jälkeen. tai se oli 4 tuntia Ruotsissa ja 12 tuntia Norjassa. Niin oli joo. Ja kummassakin oli 400 kilsaa. Sitten mahdoton luksus, että kun päästiin kuitenkin Norjaan perille, niin me oltiin niin siis oikeasti miten se nyt sanoo, lucky, we were so fucking lucky, että päästiin 10 päiväksi yhteen vitun kuumaan kämppään karanteeniin ennen kuin päästiin töihin. Joo. Et toi oli kyllä helposti pisin työreissu, mikä mulla on ollut. Mulla on vaan yksi, menoreissu. yksi pettymys siitä koko matkasta. No niin. Ja se on, Pasi sanoi mulle silloin, että kun lähdettiin, että hän on ottanut pieniä filmimatkoja koko reissulta. Filmipätkiä. Mm-hmm. Ja että lähdettiin Palmuista ja yhtäkkiä ollaan täällä Norjan vuorella, missä on lunta ja ollaan menossa. Niin, mä en saanut ikinä tehdä sitä lumiukkoa, minkä mä halusin. Niin joo, voi pilu. Se jäi sinne Norjan vuorille. Joo. Mutta meillä oli kiire. Hyvä reissu, mutta kaikki meni pilalle. Joo. Ei Se oli niin kuin. Mutta kaikista iloisimman tuossa reissussa siitä, että olen hyvän ystäväni kanssa saanut nauttia Luxemburgista. Luxemburg oli hieno. Se oli hieno maa. Oli. Siitä itse asiassa löytyy somesta Joo, videopätkä. Ja se on yllättävän pieni. Siinä meni joku 3,5 minuuttia, kun ajettiin Luxemburgin halkiin. Se on jo yllättävän pieni, joo. Joo, se meni nopea. Joo, mutta se oli kuitenkin kohokohta meidän. Te ette varmaan pitää sen verran niinku kysäistä, että hirveästi kuitenkaan pysähdellyt sitä, että jos tarvittiin niinku vessataukoa ja tuommoista jotain kaupassa käyntiä tai muuta. Tuleeko mieleen mitään semmoista, että minun eräs ystäväni tuli kerran Suomesta tänne autolla ja vietti talven täällä ja sitten ajeli sen auton takaisin Suomeen ja kyseessä oli tämmönen vanha ruosteinen Peugeot, olikohan 206 vai 306 ja en nyt muista oliko tänne Kanarialle päin tullessa vai täältä Suomeen päin mennessä, mutta Monacossa niin meinannut, että pitää käydä kaupassa, että pitää etsiä parkkipaikka kadun varresta johonkin, että mihin saa parkkeerata auton ja olin nähnyt, että hei, tossa kadun varressa on niin hänen auto kokoinen väli, että hän niin rupeaa perruttaa vilk päälle ja rupeaa vetää siihen parkkiin, niin kuin äijä tulee sieltä huutamaan, että hei, että sä et voi parkkerata tähän, että kato mitä muita autoja tässä on. Siinä on ollut Bentleytä ja Lamborghini ja kaikkea, niin yksi yrittää ruosteisella Peugeotlla siellä sitä, tähän et parkkera. Hei, jonnekin joku rotii tämä homma, niin tuliko teillä mitään semmoista? Niin, eli se ei ollut se väärällä kadulla, se oli väärässä maassa. Kyllä. Ei meillä, ei, ja varsinkaan ei ollut niinku kauppareissu hankaluuksia tai pissareissuja, kun me pysäyttiin kuitenkin 300 kilometrin välein. Niin, no joo, kyllä joo. Niin. Ja sitten tosiaan, jos oli vähän korona-aikaa ja muut, että paikat ei sillä tavalla auki, niin ei ehkä samanlaista semmoista hetkeä tule. Että. Siinä oli yksi villi tuossa matkan varrella, kun mehän tosiaan syykästiin siinä Espanjan läpi, Ranskan läpi, Luxemburgin, mitä muuta? Saksa, Tanska ja Ruotti, sitten Ruotti ja Norja. sitten Norja. Niin,
koko ajan pyörittiin siis kahdestaan, mä ja Teemu, ja sitten oli tuo... Jos olet outo, jos siinä olisi ollut välillä joku kolmas, siis randomi vähän aikaa välillä, kuka sä oot? Mitä sä täällä? Niin, ja mistä sä tulit? Tulit sä niinku 300 kilsaa vai 600 kilsaa sitten, että eikö se ole aika poistaa? No, mehän yritettiin saada kavereita. Ei se ole aikuisena helppoa. Niin, mutta... Anyway. Mutta siis, että selventää tätä juttua, niin oltiin silleen, että hyvin harvoin yksikseen pyörit silleen, että kahdestaan pyörit. Joo. Mutta totta kai se välillä tapahtui, oltiin pitkin kauppaa tai jotain, sitten Teemu harhaili jossakin, kun mä harhailin jossakin. Mä ihmettelin, että saatana, kun porkat kyylää. Ja siis porkat kyyläs meikää siis niin perkeleesti siinä, kun pyörittiin. Ja sitten kun oltiin Teemunkaan, niin en mä ajatellut sitä sen enempää kuin juttu seuraa ja sun muuta. Mutta anyway, ihan sama missä pysähyttiin ja mitä tehtiin, niin aina kyylättiin meikään. Ja mä olin silleen, että vittu siis oikeesti, että okei, mä oon nyt tuossa karanteenin aikana vähän lihonnut ja silleen, mutta onko pakko olla törkeä silleen, että kyylää meikään. Ja vaikka ei tiedä, niin kuin tunne ennestään. Niin, jumalauta. Syyhkittiin Euroopan läpi ja Ruottit ja Norjat. Sitten vasta kun päästiin sinne karanteenin perille, niin mä aloin miettiä silleen, että vittu, siis oikeesti aika inhottava reissu, että ihmiset on kyylännyt tolleen kun matka. Niin siinä vaiheessa mä tulin esille, kun mä seisoin ulkona ja vein röökiä, se oli semmoinen iso ikkuna, että no vittu, mä oon vetänyt koko Euroopan läpi, niin pyjamahousut jalassa. Pitkä se kalsareissu. Saattaa siinä joku päivä käydä. No kun tiedettiin ekanakin, että me oltiin siis mitä kuukausia, viikkoja karanteenissa täällä Kanarialla ja sitten lähdettiin ajamaan, niin meillä oli niinkö tiukka aikataulu. Olitte siellä laivallakin sama kalsarit Joo, samat kalsarit. No eihän mä nyt... Ja ne saattoi olla vissiin 3 eri sinistä. Oli siinä yksi ruskeakin lääkin. kunnon pappamalli. Ei, mutta siis meillä oli goali, meidän pitää äkkiä päästä töihin, äkkiä karanteeniin. Ei tää ollut mikään muotinäytös. Tää oli, että vittu nyt lähetään. Ja ei siinä mitään. Sekin tuli sitten, mitä, 80-90 tuntia vasta jälkeenpäin mieleen, että olisi voinut ehkä miettiä vaikka laittaa joku sortsit tai joku lökärit tai jotain. No joo, välillä voi miettiä. Eikö sä laivalla vaihoit? Ne sulla oli sortsit jalassa, kun me mentiin. Totta. Joo. Nyt puhuu muuten asiaa. Joo, niin oli. Sä laivalla laitoit ne päälle. Joo. Siinä vaiheessa meni hermot. Pitkät pyksornat jalkaan. Ei kun menossa. Mutta jotain tosta reissusta kanssa, niin se meidän kaupassa käynti Ruotsissa ennen kuin piti lähteä sinne Norjaan, niin se oli helvetin helppoa, nopeaa ja simppeliä. Okay. Kun me oltiin Pasinkaan ainut, kello oli maskit päällä, niin kaikki luuli, että meillä on joku ihmeen rutto tai jotain, niin sai ihan rauhassa hakea kaiken mitä tarvii ja helvettiin sieltä. Joo, kaikki jätti rauhaa ja vittu pääsit aina kärkeen jonossa ja kaikki se oli ihan loistava. Niin jos se muuten, niin vähän... Joo. Pikkasen kun laski maskeja ja yskäsin, niin johan meni. Se oli sitä aikaa silloin. Oi, Joo. niitä aikoja. Siis tää on se, mitä mä oon nyt oottanut kauan aikaa. Varmaan siitä lähtien, kun te teitte sen reissun, että niin kun mä haluan kuulla, että mitä kaikkea. Kun mä oon vaan siis päällipuolisesti kuullut, pintapuolisesti sille, että siinä on ollut vähän monennäköistä. Ja olihan siinä muutakin, siis niin kuin siinä Espanja ja Ranskan rajalla. Niin, eikö me eka puhuttu espanjalaistakaan jotakin? Sitten ne päästimet niin jatkaa. Me vähän niin luultiin, että se oli ohi jo se juttu. Sitten tuli uusi kato. Eli oli silloin Ranska. Sacre bleu. Siinähän kysyttiin vaikka ja mitä, kun me haluttiin vastautua silleen, kielimiehiä silleen. Si. Porque no, passaporte, para mi, y temu. Mutta ei se kuitenkaan, nehän oli niinku loppupeleissä hullu helppoja. Mutta siinä vaiheessa, kun tultiin sinne Ruottiin, kun mä olin istunut jo 12 tuntia ratin takana ja ihan finito.
Ja sitten ne pysäyttää siihen niin ja alkaa kysellä niiden vitun tyhmiä kysymyksiä. Ja nää tyhsi koko auto. Niin Joo, ne Tanska ja Ruotsin rajalla. Joo. Joo. niin, Kaksi kaveria, joilla on ruottalaiset passit. Joo. ruottalaiset passit, ruottalaiset rekkareissa oleva auto ja kaikkea ja niin, sitten ne pyytää meiltä passit, annetaan passit. Ne leimaamassa ja nehän saa kaikki tiedot esille Kyllä, sieltä. kyllä. Niin, sitten ne tulee ja kysyy, että kuka omistaa auton. Ja mulla niinku heti kiehu. Mä katoin sitä äijää ja mä ajattelin, no mitä luki papereissa? Että sä omistat auton. No mä ajattelin, no vittu silloin tuota tyhmää kysymystä ei tarvi. Sitten siinä on naispoliisi. Tää oli tullimiestä aikaisempi ja sitten naispoliisi mulle, että se auto ei ole katsastettu. Joo, ei olekaan. Että kun autot, jotka on ollut kiinni koronan takia ulkomailla, niillä on lykätty katsastusta Kyllä. 3 kuukautta eteenpäin. Kyllä. Niin se poliisi nainen mulle sitten, että ai, sä tiesit siitä. Ja mä katsoin sitä suoraan silmiin, mä toisiksi muuten antanut sakon. Että puhalla nyt periaatteessa johonkin muualle siitä. Että Sitten ne sanoo, että ajatte tuohon ykköselle, että me käydään auto läpi. Me tullaan siihen ykköselle ja aletaan Pasinkaan niin nouseen ulos autosta, että tullimiehet pääsee tarkistamaan. Niin poliisi seisoo kurkkusuorana ja huutaa siinä, että kuka antoi teille luvan tulla ulos autosta. Ai niin oli joo. Ja me istahetaan takaisin autoon ja sitten tulee tullimies 2 minuuttia myöhemmin ja huutaa, että vittuun sieltä autosta. Ja mä silloin sille sanoin, koittakaa päättää. Niin, se, että poliisilla ei ole mitään asiaa tämän tutkimuksenkaan. Mä sanoin hienosti ruotsiksi, että bedom då farot helvette härifrån. Elikkä suomennettuna käsken niiden painoa vittuun tästä. Tullimiehet sitten kävi meidän auton läpi ja ei siinä mitään hätää. Ne etti huumeita, jättivät meidän ylimääräiset röökit rauhaan ja jätti ylimääräiset röökit ja viinat rauhaan ja päästi meidät matkaa siitä niin, että päässään töihin. Joo. Ai että se on kiva. Tuo oli kyllä hyvin meillä, siis tosiaan koko reissun aikana meillä oli ongelmia. Siis koko matkan oli erityyppistä sun muuta. Joo. Mut suurimmat ongelmat oli Tanskan ja Ruotsin vitun rajalla aamuyöllä, kun me oltiin vitun Joo, se oli väsyneitä. 5 aamulla. Joo, väsyneitä, paleltiin ja oli kylmää ja otti päähän. Niin silloin nää rupee. Hejsan, kan vi få se in i bilen? Kom inte ut! Vad fan i helvete! Mä oltiin silleen vaan, mitä vittua? Ja Teemu sanoi se aika hyvin, että vittu sanokaa mitä me tehdään, ne vittu me tehdään ja päästäkää me vittuun tähän. Mutta muuten ihan jees reissu. Pintapuolisesti ihan jees. Joo, päästiin aina hienosti se 300 kilsaa. Ai. Joo, kyllä nyt taitaa pitää 300 kilsan taukoa. Elikkä jälleen kerran. Välillä on pakko vaan olla vähän enemmän niin kuin Teemu. Asiat menee niin paljon helpommin. Paitsi silloin, kun ei mene. Niin. Miksi sä Pasi heität aina kaikkea väärää? Kaljatko siellä aukesi? Voi pojat. Ettei tässä olisi taas vaan keitto maistunut. Ei se maistu, se vaan menee. Mutta menkööt. Milloin me lähdetään pojat ulos? Milloin me lähdetään käymään niin ottaa pari rinkkiä? Olisiko perjantaina mitään? Mulla on perjantaina keikka. Sulla on keikka perjantaina. Sulla on perjantaina. Sinne me ainakin tullaan. No otetaan sit pari. Otetaanko me kaikki ennen vai jälkeen? Kyllä. No,
Molemmille molemmat. Ennen ja jälkeen. Asia selvä. Avot. Avot. Perjantai valmiiksi laitettu. Perjantaihan on muuten se samainen päivä, kun tulee tämä meidän ensimmäinen vieraita mukana sisältävä jakso. Huhhuh. Ui. Huhhuh. Tulee monille olemaan traumaattinen kokemus. Varsinkin minulle. Mä en Sulla on kiva kuunnella. Joo. Niin sitä luulisi. Mutta siis mulle tämä traumatisointi tulee ehkä siitä, kun mä joudun hoitaa se editoinnin. Mä saan kuulla ne jutut monta kertaa. Ja sit mun pitää vielä kuunnella koko jakso kertaalleen läpi, että miltä se kuulostaa. Ai että. Ihania juttu. Hei klikkua. Mutta se pitää sanoa, että kyllä sieltä ainakin tulee sitä, ainakin Niinan pyytämää naurua tuli siinä jaksossa. Että. Niin oli Enan pyytämää storia. Joo, storia oli siellä kyllä. Mutta se on kiva tiedätkö sille, että on vähän niin kuin muutakin. Ei tarvitse vaan itse keksiä niin kuin itsestään tai toisesta jotain tai mistä puhuisi. Kun silloin kun saa jonkun muun tänne vieraaksi, niin voi itse olla hiljaa ja nauraa vaan. Niin, esittää pari kysymystä ja sitten vaan hengailee tässä ja naureskelee. Kuuntelee, kun taas jälleen kerran joku muu tekee sen, mitä me meinataan meidän puolesta. Taktiikka toimii. Kyllä. Kyllä. Ja tämähän on tehty jo. Joku on tämän tehnyt tämän saman jutun jo aikaisemminkin kuitenkin. Näin on. Oliko sulla, Pasi, jotain hauskaa mielessä? Mulla oli jotenkin hauskaa mielessä, No, se meni ohi jo. Joo, mä näin senkin, kun se niinku tuli ja se meni. Tonne meni. Äänitekniikko, jotta näin täällä. Ei oo. Äänitekniikkoilla paikalla. Äänitekniikko on tekemässä oikeita äänitekniikon töitä tuolla iskelmäparissa. No niin, joo. Mutta siinä vaiheessa, kun nykyinen äänitekniikko saa kenkää, tai siis jos saa kenkää, tai siis jos ottaa lopputilin, niin mehän voidaan sanoa, että sitten kun se saa kenkää, kun se ei kuitenkaan kuuntele meidän jaksoja. Äänitekniikko sanoo, että hän kuuntelee meidän ensimmäisen jakson siinä vaiheessa, kun me tehdään se puolan kielellä. Niin joo, kurva match. Joo, se oli se 45 minuuttia kurva. Joo. Biisi väliä, kurva. Mikä pitää. Mulla on kyllä pakko ottaa vähän työkavereita vähän avuksi. No joo, kyllä pyydän nyt joku muukin sana kuin kurva sinne. Ota se Sepu mukaan, sehän puhuu. Joo, se oli hyvä. Seppäsekaan käytiin Puolassa kerran asiasta aivan toisen. Käytiin Puolassa ja meillä oli semmoinen, se oli firman kautta, se oli vähän palaveria ja sun muuta, me mennä läpi. Ja, Markus meni päivää ennen ja me tultiin sitten, olisiko se ollut joku keskiviikko. Ja, mutta anyway, Seppänen kävi sitten skauttaa vähän sitä aluetta silleen, että otti selville, että minkälainen paikka tää on ja onko täällä mitään hyviä. Hoitiko skauttaamisen eri tavalla kuin mitä Tiina hoiti tämän Kanariassa? Ehkä vähän paremmin joo. Tää oli next level shittiä joo. Se kävi kattoo hienot pubit sitä läheltä, hyvät ravintolat, kävi chigaan. Onko mitään shoppailumahdollisuuksia ja näin. Ja, no me muut tultiin sitten paikan päälle ja sitten hetihän Markus sanoi siinä, että ei noniin, meikään paikan, ei muuta kuin tulkaa perässä. Mä oon chiikaillut jo. Ja ensimmäiseen paikkaan, mihin pamahettiin, niin Markus heittää vähän puolaa sille muijalle siinä ja sanoi, että joo, nyt tuli ryhmä rämää, nyt tultiin tähän, halutaan istua tossa ja tossa ja niin kuin sovittiin. Ja kaikki muut meni edeltä ja mä sitten jäin sen puolalaisen emännän kanssa siihen, että okei, excuse me. Tell me honest, no bullshit, no, tell me honest. This guy, Markus, how is his Polish? Onko se ok se puola, mitä se puhuu? Se vaan, okei. Honest? Honest? To be honest. His Polish is shit. He know many bad word. No, naughty word. Naughty. But at least he try. Markus, you naughty. Niin, siellä on setä Markus käynyt kanssa, ja ottaa vähän selville paikoista. Ja se on käynyt vaan kiroilemaan niissä paikoissa. Ja sitten mä sanoin, että tossa löytyy pöytä. Ja pierdolleen se on vetänyt siellä. Mutta ei mitään, saatiin hyvää palvelua. Se on hyvä. Se on tärkeä.
Se Joo. on tärkeä, se on tärkeä. Elikkä tämä puolalaistarjoilija, niin hän oli vähän enemmän, tai niinku, oli niinku Teemu. Se oli vähän niin kuin Teemu. Kyllä, Otti kaikki vastaan. kyllä. Oi. Teemu, hävyt. Niin, niin. Mutta hei, tiedätkö Pasi, nyt kun ollaan tässä, niinku, tässä viimeisessä pätkässä jo menossa ja kaikki tietää mihin tämä päättyy, Niin. niin täytyy sanoa Niin, niin, niin. että niin. Noin. On kuulunut mun mielestä todella vähän, kun me ajateltiin sitä, että otetaan Teemu pyydetään tänne vieraaksi, kuunnellaan 45 minuuttia, niin. No Teemu on miettinyt ennen kuin se tuli Kyllä, tähän, että kyllä. nyt niin riittää. Joo, noin nyt niin. noin niin riittää. Mutta ennen kuin mennään tästä eteenpäin, niin mikä fiilis sulla on, Teemu? Sä oot tullut tänään meidän kanssa nyt höpöttämässä. Ihan jees, oikeesti. Tää on ollut helvetin mukavaa. Niin. Tässä on ollut paljon juttua niinku livenä ja vähän sivussakin ja silleen, mutta että ei ylipäätänsä helvetin mukava. Kyllä. Eikö helposti voi sanoa, että oltaisiin voinut jatkaa tätä höpöttelyä ja istumista varmaan tuntikaupalla? Ois. Joo, niin Joo. kauan, ainakin siihen asti, että kaljat loppuu. Ja sitten ryskää. Siitä olisi joutunut siirtää studioon. Mutta sovitaan näin, että nyt tämän kauden aikana niin koitaan vetää toinen nauhoitus, Kyllä. missä Joo. on Kyllä Teemu, me vielä toinen nauhoitus Pasi tehdään. missä on mukana Teemu ja Teemun veli Sami. Joo. Siitä Joo. tulisi kyllä aika bueno. Siitä Joo. voisi tulla, tiekkä, aika hyvä, aika Joo, hyvä. mulla on semmoinen muistikuva, että se Samikin saa ruukaa joskus vähän vitsailla. Joo, kyllä se joskus. Kyllä Silloin se joskus. Kyllä Joskus se vähän niin kuin huumorikohdilla. On, joo. Niin. Me voidaan kaikki muut vaan istua hiljaa ja Joo, kuunnellaan. Samille mikki suuhun vaan. Ei mitään paineita. Joo. Haplat siihen jotain ja Oi Mutta se, että koska Sami on tällainen huumorimies, niin kyllähän Samilla on semmoinen velipoikakin, joka on vähän huumorimiehiä. Joo. Niin me tehdään nyt kuulkaapas kuulijat sellainen homma, että tämän jakson paskavitsin kautta sen huonon jutun, niin se ei tule minulta eikä Pasilta, vaan tämän jakson kunnian saat itse Teemu Jokela. helvetti. Onko sulla Teemu mielessä mitään? Niin. Joo, mä tässä Kyllä sulla... jossain vaiheessa jostain löysin tämmösen, että mikä on punainen eikä tykkää hampaista? Niin. No. Tiiliskivi.